Mä näin jossain TikTokista jossain videon, että kun menee tänne autoon ja täältä noin kun on musta toi auto, niin menee tänne mukauttamaan ja laittaa tän väriseksi ton auton. Niin katsotaan mitä tapahtuu. Hetkonen. Täällähän on... Tää auto muuttuu sisältäkin. Mitä ihmettä? Täällä on peilitkin. Täällähän on koko auto muuttunut sen väriseksi. Kannattaa muuten käyttää, jos haluatte joskus vaihtaa tuo auto eri värinen, niin tuo on näppärä kikka tuolta valikoista. Mikä tää nyt on? No mitä? Avataan ovet, niin ajetaan ulos se. Mitä vittua? No niin, just. Varoitte leukasikin. Ei jumalauta. Ei vitsi. Oh my god. Ole hyvä. Mä en kestä. Mitä helvettiä. Oh my god. Eikö tää olekaan vittu ollut missään No ei oo ollut. korjauksessa? Eikö katso tänne? Oh my vittu. Eikö oo piroilla? Ei jumalauta. Ei se ole piroilla. Oh my vittu, tää on hieno. Ai vittu. Tää on silmätikkuna. Onko hieno? On. Joo, sikamakee. Ei vittu, lapset kuolee. Oh my. Huijasitko sä sit joululahjastakin? No pakko, et sä tuut yksin. Et. Mä en mene suuttua, että mitä sä, eikö sä nyt voi vaan viedä niitä roskia?